Ja hyvää päivää. Tai nyt on jo ilta, mutta kuitenkin. Tätä on muutama kerran porukka kysely, että milloin mahtaisi tulla kove 450 koeajo, ja tässä se nyt tulee. Että, kuten näette, on kove alla ja koitetaan miten tää menee. Toki tää on vähän kevyemmälle kaverille nyt säännöissä, mutta ei se haittaa. Minun pituiselle tuntuu, että on vaikea tässä tää seisonta-asento. Mutta se, että miten tää muuten toimii, niin katsotaanpa sitä tässä. Tultiin Törkykaaralle. Hyvää tämmöstä mettätietä. Kevyeltä tuntuu pyörä muuten. Menee kyllä nätin näköisesti. Jousituksesta voisi sanoa, että on jäykemmä tuntunen alkuunsa ainakin kuin toi kotari. Ja kyllä tästä löydyä piisaa ihan riittävän tämmöiseen mettäajeluun, niin ei jää siitä kiinni. Sen huomaa tässä, että jos on isompi vaihde, niin helposti ei se tässä sitten jaksa. Eli selkeästi siinä on se ero vähän se, että on kierroskone. Tykkää tuolta yläkierroksilta ottaa. Pääsee tonne 8 tonniin, niin siellä lähtee kirjoittamaan. Sitä ennen ei ole ihan niin ärhäkkää oloinen. Mitäs tästä muuta? Tosi tässä on hyvä tää fleksi, ainakin niinku tuntuu itelle nyt, ei puhalla naamaa. Elikkä tuossa omassa pyörässä kun on toi fleksi, niin se on selkeästi pyörtelevämpi. Tässä on toi muoto parempi. Tässähän on ne vakiohommat aina, mitkä porukka tekee, eli noi pilkut siirretään yleensä tänne yläpaikkaan kiinni, eli se ei ole tuossa etukatteessa kiinni. Päästään siihen, että saadaan etukatteen sitten helposti irti, eikä tarvitse pilkkuja purkaa siinä vaiheessa, jos täytyy ottaa tuo pois kenttäolosuhteissa. Nopeuttaa hommaa huomattavasti. Tämähän oli mulla itellä pitkän aikaa. Tuossa tosiaan sitä A2-pyörää katseltiin ja mä ajattelin, että mä olisin tämmösen Koven voinut pistää. Tai sitten MT450. Mutta no. Sitten käyttäjä oli sitä mieltä, että tämä ei ole tarpeeksi supermotomainen. Eikö se MT450stäkin sanottiin, että se on eläkeläisten pyörä? Ei nuoriso oikein tiedä vielä oikein, miltä se kunnon seikkailupyörä pitäisi näyttää. Niin sitten jäi se Kove hankkimatta sen takia. Mutta kyllä tällä, jos miettii A2-luokassa ajelee, niin aika hyvä pyörä siihen ryhmään ja luokkaan. Ja potkua löytyy sen verran, kun tarvitsee. Ei varmasti jää tuossa asfalttia jossakaan jälkeen. Ja sen verran tuulisuojaa ja muuta, että motarillakin varmasti menee ihan kivasti. Onpas nyt liukasta. Otetaan tuosta vähän pienempää vaihetta siinä, kun alkaa tulla tämmöistä mutaa. En tiedä mistä tää menee meidän koeajopyöräkin ihan likaiseksi, kun on tuommoista mutaa laitettu tänne. Joo, tosiaan penkki on semmonen perus enduro-penkki, että en tiedä kuinka tuossa pakara kestäisi itellä istua. Mutta kyllä tuo
Juho on aika pitkä lenkkiä tällä käynyt ajamassa ja on valitellut. Vähän tuntuu siltä, että itellä lyö tuohon selkään, että en tiedä tuollaisessa töyssyssä, jos istuu tuossa penkillä, niin se tulee vähän oman tuntuisesti välillä lyö. En tiedä, tosiaan niin kuin sanoin, niin ei ole meikäläisen painoluokalle varmaan tämä alusta nyt laitettukaan, niin. Mutta tosiaan hienosti se vetää, saa kierroksia vaan tarpeeksi annettua, niin. Ja äänethän tässä on niinku erittäin hyvät, tykkään kyllä paljon. Kuuluu myös pakoputken äänet, eikä pelkät imuäänet. Tässä pyörässähän on se titaanipakoputki. Ja sitten oli muutama eri ekukin käytetty tuossa flässäämässä, että olisi alakierroksella parempi vääntö. Ja kyllähän tää niinku, no kohta nähdään tosiaan, kun mennään tonne teknisemmälle osuudelle, että miten se toimii polkuajossa ja semmosessa tarkassa ajossa. Tämmöisessä tää toimii kyllä ihan tosi hyvin, ei mulla aika mitään valittamista, etteikö tällä pärjäisi täällä. No niin, sitten lähdetään ottamaan niin sanotusti Single Trail-testit. Tämmöisessä teknisessä ajossa niin tuntuu kyllä ketterältä. Mutta tässä tulee ehkä tulee nyt tosiaan semmonen huomio, että pikkusen on semmoista nykivää tuo meno, mutta eikä pikkusen on semmonen on-off. Tuo kaasu ei oo ihan niin tasainen kyllä kuin 690 esimerkiksi. Siinähän on tosi smoothi, mutta tässä joutuu pikkusen kytkimen kanssa pelaamaan, että se pysyy tasaisena tuo meno. Kytkikahva on niinku tosi kevyt kanssa, että siinä mielessä on helppo täällä hallita tässä ajossa. Ei kai tässä hyvältä tuntuu myös tässä, mutta sen verran tosiaan pitää sanoa, että se on pikkusen semmoista nykivämpää. En tiedä auttaako, jos pistää vähän isompaa vaihdetta, mutta toki sitten jos on teknistä ajoa, niin siinä käy helposti niin, että se stumppaa sitten. Tässä on tosiaan itellä vähän tässä seisomisessa, niin kuin tuossa nyt jo useamman kerran sanonutkin, niin vähän sama kuin mulla oli kyllä tuo 690 kanssa, sillä jos on ne vakio jalkatapit, niin ne on sen verran korkealla, että ei polvi sitten saa tukea oikein tuosta penkistä eikä mistään muustakaan. Jää niinku yli, tosi hankala sitten ottaa sitä semmoista luotettavaa fiilistä. Päästään siihen lopputulemaan, että pärjätäänkö me täällä pehmeämmässä maastossa. Toivottavasti teimme ihan liian pehmeäksi. Tässä piti vielä tänään ehtiä muutakin tekee, kun kaivaa pyörää suosta. Eikä tää onneksi ollutkaan kovin pehmeä, että siinä mielessä meni ihan mukavasti. Tossa on vähän tommonen kenties pehmeä kohta. Ajetaan tuosta reunan kautta, sieltä on muutkin mennyt.
Tuo en nähnyt yhtä kuin tuolla alle. Keula lähti menee sitä pitkin. No niin, meillä on täällä pyöräomistaja, niin mennään tähän koveen ympärille oikein, kun tästä me nyt kuitenkin jauhetaan. Niin tuossa käytettiin äsken sitä kyljellä tuolla pienessä jorpakossa ja pyörät tykkäsi ihan hyvää siitäkin ja lähti käyntiin, ei mitään ongelmaa. Niin Mikka on itellä on nyt viidikset tästä koveesta tälleen ensimmäisen vuoden jälkeen. Eikä se hintalaatusuhteeltaan aivan soiva peli. Tietenkin pieniä lastentautejahan niissä on, mutta... Sulla oli tässä nyt se tehoputki ja se eku vissiin laitettu. Joo, uusin eku ja avaraputki ja putsari. Muuten ja sitten on sytytyskiila. Sytytystä on sillä kiilalla vähän säetty. Joo. Eipä siinä muuten. Oliko sulla tällä hetkellä paikalla nyt se avarampi ilmanputsari vai se vakio? Sähän vaihtelit sitä tuossa. Avarampi joo, ei oikein, ei se pelaa sillä EU5 putsarilla. Niin, kyllä. Sulla oli tässä nyt tommonen pakoputki, se oli tommonen teippijuttu. Mikä siinä oli ideana? No se aina kun jala laittaa maahan, niin herkästi poltti jalakansa tuohon. Ai niin, se oli housupala siinä. Joo, niin se pikkusen auttaa siihen. Aivan. Tämä oli kans kun putki vaihdetaan, niin tuonne kiinnikkeeseen saa laittaa vähän fylliä väliin. Ja tänne kanssa, se muuten hinkkaa tuohon haarukkaan. Aivan. Semmonen siinä on kans pikku. Joo, nythän sulla on siellä pari prikkaa välissä. Jos koveenkin laittaa, niin tätä putkistoa ne antaa oikeastaan, tämä on ainut putki mitä oli niinku mukana. Joo. Minkä sai. Että... Ja tämähän on niinku se tehtaan suosittelema. Eikö ollutkin näin, että tää on siinä... Mikä viripaketti se sitten on? No joo. No tonne sä pistit kans teippiä. No joo. Tää ei tuohon tankkiin niin kuumota sitten. Joo, se oli jossakin, jos jollakin oli sulanut tankkiin reikä, niin siellä on vähän. Eturengassa se on semmonen, siitä Voorumeilla lukee, että ravistaa. Mä otin sen lukon pois, mutta kyllä se tuntuu vieläkin vähän ravistavalta. Joo. Siinähän... Mitähän mun piti vielä sanoa? Niin, no mehän tehtiin tähän tää naviteline silloin ja se on toiminut hyvin tossa nyt. Ja tuosta sanoikin, että nuo vilkut kannattaa aina siirtää tonne, että vakiopaikka on tässä. Mutta kun ne laittaa tonne, niin sitten ei tarvitse ottaa vilkkuja pois, kun ottaa maskia irti. Joo, kyllä se on ihan näppärä muutos se. Ja sittenhän sulla oli tässä tää vahvistettu pohja, eikö ollutkin? Joo, 8 mm muovia. Se oli kans tuolta ostaessa Litepikeiltä, niin tuommoista panssaria sillä oli antaa mukaan. Joo. Laitetaan vaan vakion päälle. Näkyy netissä olevan niitäkin, tai maailmalla laittavat, missä otetaan tuo alkuperäinen pois. Ja tulee vahvempaa muovia tänne korkeammalle, mutta tuo nyt on tuommoinen. Niin, no, mutta tuohan on niin näppärä siinä mielessä, että tuohon se iso, tämä varmasti kestää tässä. Kyllä joo. Ja tonnehan se tulee se iso kanno yli tai jotain muuta, niin siinä iskeytyy sitten. Ja kotarin ainakin takahammas rataas passaa. Tuokin on paikallaan kotarin. Ja no muuta päästä oikeastaan tiedäkään, mutta ainakin tuon verran menee muista merkkeistä. Muuten se on osansaanti vähän heikkoa. Että... Aivan. Joo, niin tossa oli, eikö se ollut tuossa... Noi Stefathan oli tohon etupumppuun, eikö ollut Hondasta? Eikö ollut puhetta jossain vaiheessa, että Honda jonkun malli Stefat käy tohon? Joo, taispa ollakin. Jotkut osathan ne nyt menee sitten, passaa ristiin, mutta eipä siitä oikein. Niin, sulla on myynnissä tämä nyt, tämä lähtee tästä kisakireeseen hintaan, jos joku sattuu. Joo, sehän ois. Kyllä siinä ihan soiva peli on. Kyllä. On tuohon rahaa, että... Mitä sulla nyt on mittarissa siinä? Siinähän on reilu 3500. Joo. Ei se ole vasta sisään ajettu sitten. No joo, ei. Mutta ei kai siinä sen ihmeempiä. Jos jollain tulee jotain kysymyksiä, niin laittakaa tonne kommenttikenttään, niin vastaillaan sitten. Mutta
Muuten kovaa ajoa vaan. Ja heitetään vielä tämmönen siihen, että ja ihan myynnissä on sen takia, koska kyllä se Kotarin moottorin luonne sen verran polttelee, että on se kumminkin itselle ehkä enempi mieleen. On niin kierroskone, että... Jos oli kevyttä pyörää hankkimassa tolleen ja varsinkin A2, niin kyllä yksi parhaista varmasti siihen käyttöön. No joo, ei ainakaan huonoin vaihtoehto. Ei. Kannattaa käydä koittamassa, jos sattuu kiinnostelemaan. Ei mitään. Me jatketaan testiä tästä eteenpäin. Ja nyt katsotaan sitten, miten tää pehmeä maasto vaikuttaa. Nyt ollaan pehmeä hiekka-alueella. Katsotaan, miten tää menee. Toivottavasti mä nyt tässä kaadu enää uudestaan, että kohta myynti vaikeutuu, kun alkaa olemaan niin monta kertaa kaaduttu. Mutta tähän nyt vielä tuntuu ainakin, että menee yllättävän mukavasti. Toki ei ole ihan vielä kaikista pehmeitä. Tulee vasta tuossa kohta. Ei olisi tälläkään mulle annettu koeajo, jos olisi tiedetty mitä mä teen tällä, kun tonne ojaan pohjalle heittäydyn. Tosi kivasti menee kyllä. Aika pehmeitä. Tässä on kyllä just joku auto mennyt. Mä menen nyt tässä urassa sitten, missä se auto on mennyt. En mene näköjään enää. Mutta tosi hyvin menee pehmeässä hiekassa. Ei oo minkäänlaista oirehtimista. Kyllä hyvin menee, alusta kestää kyllä hyvin. Ei se nyt pohjaa ainakaan seisalta, kun mä ajan, niin voi kyllä päästä aika lujaa huoletta. Eikä huomaa mitään ongelmia. Hyvin kyllä lähtee ja niin kuin sanoin, toi tuulilasi, mikä onkaan, niin toimii mun mielestä aika hyvin tässä pyörässä. Se on meikäläisen kokoiselle ainakin niin oikealla kohdalla. Ei tuu samanlaista jumputusta kuin tuossa omassa pyörässä. Mutta tosiaan pientä vaihdetta silmä. Se on näissä Kotarilla ajaessa, sitä tottuu ehkä sillä ajamaan pienillä kierroksilla. Tuntuu, että jos sulla on 5000 kierrosta, niin nyt on ihan hirveästi kierroksia. Mutta tällä pyörällä niin se elämä lähtee tuolta 7 tonnista oikein kunnolla liikkeellekin vasta. Mutta hei, tää oli nyt tässä tämmönen koeajovideo. Toivottavasti tästä oli jollekin jotain apua. Jos ei, niin sitten ei. Mutta mulla oli ainakin hauskaa ja saatiinpa tälläkin pyörällä. Mä sanoin, kun me lähdettiin, että toivottavasti mä en kaadu. Mutta niin mä vaan kaaduin. Sellaista se elämä vähän on. Mutta seuraaviin videoihin ja kiitos kun katsoitte tämän. Pistäkää kanava tilaukseen, jos kontentti yhtään kiinnostaa. Se on morjesta. Moottori herää, sydän lyö, polkea hiekkatiet seikkailu kutsuu KTM. 690 RJ, alamaa värisee, kesä tai talvi, mitä väliä, seikkailu on täällä, tuuli kasvoja hyväilee.